Tämä kulmapotku pelataan lyhyenä. Keskitys lähtee taka-alueelle. Eriksson joutuu nyrkkelemään. Ekwekwe jatkaa pallo siihen viitosen viivalle. Ei ole tässä tilanteessa jatkaja. Ja lopulta Pekka Sihvola. Miehellä varmasti tuonne viitosen viivalle asti tämä pallo linkoa. Niin se kyllä tuleekin siihen viitosen viivalle. Niin IFK pelaista joku on välissä. En aivan näe ketä. Petri Penanen paluu palloon. Sihvola. Kovaa taistelua nyt siinä keskikentällä. Näin lähtee laukaus. Se on vaarallinen. Ja siihen joutuu Kaaliuan Eriksson venymään väliin. Hyvin haistaa tämän tilanteen. Ruben Gabriel näkee, että Eriksson on vastassa ja ei ole lainkaan hassumpi tällä hetkellä KuPS omaa peliään. Pienessä tilassa lähtee oivaltava syöttöä, kuten tässäkin. Siinä lähtee laukaus! Ja se on tähän mennessä ottelun vaarallisin maalipaikka. Mutta keskustaa Saksmanin hyvä nosto ja jälleen taitavasti avaa KuPS seuraava maalipaikkansa. Matala keskitys, nyt on ensimmäinen paikka! Ja KuPS siirtyy 1-0 johtoon ja tämä maali iskee. Kukapa muukaan kuin itse kasvattaa seuraa palannut. Eipä se olekaan Petri Penonen. Joni Mäkelä iskee tästä Kuopiolan seuran 1-0 vieras johtoon. Ja se tulee kyllä loistavan tilanteen ja kuvion jälkeen. Tällä kertaa tulee Fredrik Lassiksen purje. Pelaa siinä. Nyt on 2-0 paikka. Jälleen lähtee Mäkelä. Onko tässä illa toinen? Pelaa taustalta mukaan. Siitä lähtee Saksmanin laukaus. Siinä on Eriksson maalipaikassa. Torjuu ensimmäisen tilanne. Ja gol! Ja 2-0! Mies ruuhkan keskeltä. Sieltä pääsee KuPS siirtämään itsensä 2-0 johtoon ja näyttäisi siltä vahvasti, että nyt se on Ville Saksman, joka tässä tähän mahdollisesti kolmanteen irtopalloon ehtii. Ensin Mäkelä pelaa taitavasti siinä taustalta tulevalle Ville Saksmanille. Atspurje on tässä toisessa rebound-pallossa ja taustalta sitten tulee lopulta Ville Saksman ja nopeassa tahdissa KuPS alkaa nyt ratkaisemaan tätä kamppailua. Siirto sivuun, Forssell pelaa nyt pallon Shevet Gelalle, Gela lähtee haastamaan. Yhdestä miehestä tullaan jo ohi. Toinen on liikaa. Nikko Voxel taistelee pallon kanssa. Tilanne saa yhä jatkoa. Terävä pelaa sinne pallon oikean laitaan. Matala keskitys siihen tulee. Ja viime hetkellä on Asubuike Ekwekwe välissä. Peruspelaaminen ihan hyvällä tasolla ollut tänään. Ei varsinaisesti kyllä minkäännäköisiä loistavia suorituksia. Nyt tulee harhasyöttö kyllä Nojalodilta. Tässäkö on jopa 3-0. Atspurje pelaa taustalta ja siinä on ratkaisun avaimet. Vielä viime hetkellä IFK Polkus selvittää kolmannessa jatkotilanteessa. On ilmeisesti ehtinyt tapahtua rike, ainakaan avustava lippu. Ei ole ylhäällä, mutta kyllä on. Kardinaalimokaus Nojalodilta ja lähellä on, ettei siitä pääse Ville Saksman laittamaan illan toista osumaansa. Kavennusmaalia lähtee varmasti vimmatusti IFK hakemaan. Nää lähtee Ani Meilenen vasemmalla laukaus. Beckman. Gela vastaan Kulibali. Gelan nosto siihen keskustaan. Se on hyvä näköinen. Siinä tiputtaa Esa Tervä hyvin. Ja taustalta tulee Pekka Sihvola, jonka laukaus kuitenkin karkaa selkeästi Otso Virtasen vartioimasta KuPS-maalista yli. Siinä ei ainakaan kovin väärin olisi arvattu, jos tästä jopa laukaus lähtisi. Pennanen lähtee pelaamaan matala pallo siihen ja 3-0! Upeasti pelattu erikoistilanne ja se tulee koko maassa läpi sieltä takatolpalle ja näyttää vahvasti siltä, että se olisi Nikko Voxel, joka siinä pääsee lopulta tämän pallon lakaisemaan verkkoon. Katsotaan tämä hidastuskuva vielä uudestaan. Se tulee niin nopeasti. Siinä pääsee. Vierasjoukkueella kaikki kolme pelaajavaihtoa tekemättä. Ainakin Urho Nissilä tuolla tiukasti ottaa tällä hetkellä. Ja kyllä Mikael Forssell laukoo kesken hiljaisen vaiheen. 64 minuuttia ja Forssell kaventaa kauden viidennellä liigamaalillaan tilanteeksi. 1-3, se tulee kyllä nopeasti tuo tilanne. Aivan yksi pääsee siinä Forssell haastamaan KuPS-puolustuksen ja hyvän esityön tähän tekee Mika Väyrynen. Ja Forssell tuo vielä kotijoukkueen mukaan tähän kamppailuun. Saksman, erinomainen riisto nyt Jukka Halmelta. Hyvä pystyjaksoa sinne tekee Savolainen. Savolainen, tässäkö on vaihtomiehen, supervaihtomiehen ensimmäinen paikka. Sen selvittää Karl-Johan Eriksson. Nosto vasen palaitaan, hyvin saa tämän heti ensimmäisellä kosketuksella haltuunsa. Sinne tulee matala keskitys Emekaan ja Mieleltä. Ja lähellä on, ettei Mikael Forssell saa kroppaansa väliin. Hyvin riistää pallon nyt Esa Tervä. Hänninen lähtee haastamaan Ilmari Niskasta. Hänninen pelaa siihen viereen. Sieltä tulee keskitys kohti taka-aluetta ja sen joutuu Otso Virtanen nyrkkeelle pelaamaan. Lyhyillä syötöllä pystyy jälleen KuPS pelaamaan itsensä ja tämä tilanne vapaaksi. Siinä on Petteri Pennasella, korjaan Saku Savolaisella tilaisuus päästä laukumaan. Pääseekin laukumaan kakkospallossa Pennasen! Ja 4-1! Ei ole paitsiossa ja siitä tulee Petteri Pennasen kauden ensimmäinen maali heti ensimmäisessä ottelussa. Ja
tältä näyttää, kun mies palaa kotiin ja iskee heti ensimmäisessä debiuttiottelussa maalin. Ottaa siellä paikalle saapuneet vieraskannattajat syleilyyn. Ai ai, viime kaudella 7 maalia iskenyt Petteri Pennanen avaa nyt maalikilinsä heti ensimmäisessä liigaottelussa tällä kaudella.